mulle on tosi tärkeää aina se, että kaikkia kohdellaan tasa-arvoisesti. Siinä ehkä se tärkeintä, että vaikka me ollaan erilaisia, niin että jokainen meistä kokee, että on arvokas. Arvokas omana itsenään ja arvokas osa tiimiä ja työyhteisöä. Että voi niinku luottaa siihen, että niinku riittää itsenään. Että sä saat olla omanlaisessa, niin se tuo turvallisuutta. Ja turvallisuus myös siinäkin mielessä, että se on tavallaan työnantajan velvollisuushan on tarjota turvallinen työympäristö kaikille työntekijöille. Ja nähdään jokaisenne vahvuudet. Meillä on erilaisia tehtäviä, meillä on erilaisia ihmisiä. Eri ihmisillä on todella paljon erilaisia taitoja. Osa on sisäsyntyisiä, että niin kun jollain on hirveän palava mielenkiinto toiseen asiaan. Se olisi todella kummallista ja hassua, jos se jätettäisiin huomiotta ja käyttämättä se niin kun voimavara, mikä siinä on.